sun niskalle tapahtunut jotain? Mä kuristettiin. Kauheeta. Kuristettiin. Tää oli vähän niinku oma vika. Mä haluaisin nähdä sut uudestaan. Ei kohdat se sun kahdella jalalla. Asia on niin, että mä oon tavannut yhden mukavan naisen. Hiljaa! Tosi lupaavalta vaikuttaa. Isi, tässä on Satu, mun soitanopettaja. Mä pidin sua jotenkin ihan erilaisena tyyppinä, tai siis on vähän harmaan. Mä oon teatterin lempikki. Ootko? Ootko? Isi, avaa ovi. Onko kaikki muumit Laaksossa? Mitä tarkoitat? Että oletko menettänyt järkesi? Josko se olisi vaan kiva tehdä jotain ihan muuta? Jotain tavallisia juttuja. Eikö sustakin? Kulti, en mä pidä tavallisista jutuista. Tuhma koira.